Äsken se hauska episodi, niin se lintukäinen tuli siihen. Minä sitten siihen, että se rupesi siihen, että niin no joo, otin sitten tuon halpun tuohon vähän sisempään siinä. Että Pandora jahve ja niin kuin Gaia siinä, että minä että kiissä tappanut. Kiissä tappanut, että hei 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 hei. Vähän semmoisen sadetanssia siinä, että Allah on meille meri ja sen tuuliset vahtu päin. Ja sitten siinä alkoi sitten pikkusen ripeäksi. Minä että have you ever seen a rain coming down on a sunny day? Ja sen vähän kokeisi siinä sen kuulun. Sitten pallas aseena tuli niin lintukasilla sitten pimppi, niin kuin silleen. Niin kuin pimppi, että sen tapahan tuokin kiitille siinä, ei siinä mitään. Sitten katsotaan suomalaista elokuvaa tuli, että missä tuo tarjo. Mikä tuntuu vaan Halloween saatana. Ainakin Norma Jean päin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Mä käytän Tuija Halonen. Se nyt vähän se Marilyn Monroe näkään. 55 vuotta tuo joku. Televisiossa on just nyt tuntunut.